rupesin vaihtaa vetoaksi sen Stefan, se ei lähde, sen saanut mitenkään irti, niin porasi reijät noihin noin. Te ruuveilla pistän noin, niin saa vedettyä tuon Stefan tollain tuota irti. Uusi Stefan mulla onkin jo, eikä toi maksanut kuin se 4 euroa suurin piirtein. Tihkuttaa hivenen öljyä tuota vetoakseen Stefasta, niin vaihdan sen tässä samalla takapyörälaakerit just vaihroin. Tosiaan kun noi kiertää tuonne pohjaan, niin se vetää silloin tämän Stefan täältä akselilta ulospäin.